Terve Jan. Moi. Moi, hauska olla täällä. No niin, ja tervetuloa. Kiitos, kiitos. Lähdetään he vähän kartoittamaan sun taustoja. Joo. Eli mistä päin sä oot niin kuin alun perin kotosi? Töölöstä, Helsingistä. Ihan kantakaupungilla asukkeja. Joo. Ihan pienenä vähän kävi Hertsikassa, mutta Töölössä lapsuus meni. Okei, hei, minkälainen sun perhetausta on? No mun molemmat vanhemmat oli lääkäreitä. Aika boheemitausta. Meissä oli 60-luvulla kaikki Otavan kirjalliset äänilevyt ja meillä on Love Rockersin eka levy, muun muassa Kai Chylennyksen lauluja. Ja tällaista musaa soi meillä, niin kuin, plus paljon ranskalaista musaa. Minusta ensimmäisiä lapsuuden muistikuvia on toi Edith Piafin musa esimerkiksi. Mm-hmm. Ne on vaikuttanut aika lailla jo ennen Beatleseita. Sitten Beatlesit tuli 63. Aivan. Kun mä sain With the Beatles-levyn ja siitä se lähti. Niin kuin monella muullakin. Sä sait sen silloin heti, kun se ilmestyi vai oliko heti, näin? Kun se ilmestyi, no, joo. Niin. Oliko se semmoinen ensimmäinen niin kuin, tavallaan, herätys musaan? Että, niin kuin, tavallaan, että no sitä ennen oli ollut Piafia ja tällaista mutta se oli ensimmäinen herätys niin kuin populaarimusiikki. Just. Mä olin 5 silloin. Muistan sen kyllä, se oli ihan niin, kuin, niin mahtavaa kamaa. Tuliko sulle missä vaiheessa niin kuin mitään soitinta silloin nuorempana mukaan? No siis, mä en edes muista, milloin mä aloitin paukuttaa rumpuja. Mulla oli siis se vanha 60-luvun muovinen, se nykyään tosi muodikas muovinen jakkara. Just. Ja sitten mulla oli intiaani nuolet katkaistu ja laitettu niihin pehmeät päät. Ja sitä mä paukuttelin levyjä ja radion mukana. Se lähti niin, kuin niin aikaisin, että mä en edes muista, milloin se on alkanut. Sitten kun mä olin 8, mä muistan, kun mä olin tokaluokan kansiksessa, niin mä tajusin jo, että koulunkäynti on ihan turhaa, että musta tulee rumpali. Mä vaan tiesin sen, okay. Tai ei ollut muuta mahdollisuutta. Niin, no just. Plan B. Aivan. Ei ollut mitään. Oliko sulla mitään muita instrumentteja esimerkiksi? Niin kuin? Siis meillä oli, mulla oli sellainen minikokoinen teräskielinen kitara, jota mä ensin vaan rämpyttelin, mutta sitten mun tädin mies, merikapteeni, näytti, että voi painaa niitä kieliä, niin se vaihtuu se just korkeus. Ja, että sitä mä soittelin kanssa paljon. Ja sitten me saatiin joku postimyynnistä joku sähköurku, sellainen tämän kokoinen just siskon kanssa, jota me soitettiin. Se oli helpompi saada kuin rumpusetti. No, missä vaiheessa sä sait eka rumpusetti? Vihdoin, mä olin 13, niin vihdoin sain äitini suostuteltua. Mentiin Musafasulle ja ostettiin mulle Haimanin älyttömän hieno virveli, hopean värinen. Ja siinä oli Premierin jalka, joka mulla on vieläkin tallella. Uh-huh. Ja sitten Premierin stag ja tsynin symbaali. Sitten mulla oli niinku virveli ja yksi komppipelti. Just näin. Siitä lähti onni ja autuus. Sitten mä rupesin paukuttaa niitä kotona. Hyvin nopeasti naapurit ilmoitti, että tämä peli ei vetele. Mutta mä sain neuvoteltua sellaisen, että mä sain soittaa 3-4 aina tunnin verran päivässä niitä. Et sillä sitten mentiin. Mutta se oli siinä mielessä hyvä, että joka päivä tunti aina. Eli siis se oli myös tarkkaa hommaa, että se oli sitten harjoittelua 7 päivää viikossa. Ja myöhemmin mä oon tavannut ihmisiä, jotka on asunut. Se kortteli, missä mä asuin, oli aikoinaan Töölössä on toiseksi isoin kortteli Helsingissä niin kuin taloiltaan. Niin jotkut, jotka ovat asuneet siellä, ai sä olit se, joka siellä aina paukutti rumpuja, on muistellut ihmiset. Se oli semmoista niin kuin omatoimista harjoittelua varmaan vielä siinä vaiheessa, vai oliko sulla jo rumputunteja, että kävit se jollain? Ei. Sitten myöhemmin meni Ogeliin sitten, niin sitten alkoi niin oikeat rumputunnet. Aivan. Eli sä ihan itseohjautuvasti. Itseohjautuvasti ja olen miettinyt, että kun kuuntelee niitä äänityksiä siltä ajalta, että mikä olisi kannattanut pysyä itseohjautuvana vai opetella ihan kaikki niin kuin viralliset systeemit. Että, koska niin monet hienot rumpalit, niin kuin Levon Helme, tuskin se, missä hirveällä rumputunneilla on käynyt. En mäkään usko. Joo. Toki varmaan harjoitellut niin kuin rudimentteja, koska se kuuluu niin kuin ajan henkeen, mutta periaatteessa soittotatsi on sen omaa, niin Tuliko sulle jotain jonkun levyjen mukana
semmoista harjoittelua, vai saitko sä jostakin tietoa rudimentteja? Ei, levyjä mukana, mutta joo. Siis kun se musa oli MCSin Close to the Edge, niin siinä oli harjoittelua. Aivan, se oli, että siinä kyllä siinä oppi. Kyllä, aivan. No siirrytään sen verran paitsi eteenpäin. Että, niin. Paitsi että kaikki ne levyt, joiden kanssa siihen aikaan soittanut, missään ei ollut mikään kiinteätä tempoa, vaan biisit meni niin kuin tällä tavalla koko ajan. Se on hauskaa, että mä oon opetellut soittamaan tarkasti eri tempoissa biisin vaiheissa. No joo. Missä vaiheessa sitten kokonainen rumpusetti tuli? Että no sitten mä rupesin hommaamaan, soitin Mirsch, joka oli musakauppa. Myöhemmin tutustui heidän tyttärensä Ulla Mirsch, joka on tanssija, tehtiin progiksiakin yhdessä. Niin Mirschin soitinliike rupesi ostamaan sieltä tämän edeltäjä Starin rumpuja niin kuin yksi kerrallaan. Mm. Et massorumpu, pikkutomi, isotomi, kunnes mulla oli sitten koko setti kasassa. Hieno aqua blue flame väri, jonka mä sitten typeränä revin ne räpit ja päällystin ne valkoisella DC-fiksillä, koska Ronilla oli valkoinen rumpusetti Wigwamissa. Aivan. Mitä aikaa tämä on ollut, kun sä oot sen? Tämä on ollut sitten niin kuin 73, suunnilleen 15 silloin. Joo. Okei. No missä vaiheessa sitten menit sinne Ogeliin oppimaan rumpuja soittoa enemmän? Mun täytyy palata sen verran taaksepäin, että sitten tietenkin kun heti kun sai sen setin, niin sitten sitten perustettiin koulubändit. Ja silloin aukesi ihan toinen maailma, koska meidän koulussa mä kävin sykkiä Haagassa, niin meillä oli pommisuoja alakerrassa, betonihuone, jossa bändit sai treenata. Et yhtäkkiä mä olinkin vapaa treenaamaan niin kuin koulupäivän jälkeen 8 asti illalla. Ja mä olin siellä 8 asti, sit vaksi tuli sulkea ovet. Ja sitten oli koulubändi. Ja sitten jossain vaiheessa mä näin sellaisen ilmoituksen Ogelin pyrkimisistä, Hesarista. Et se oli just sitä aikaa, että vanhemmat ei kuskannut harrastuksia eikä mitään tällaista. Sitten mä omin päin menin vaan sinne pyrkimisiin, joskus 74 tai 75. Bussilla sinne paikan päälle. Ja mä olin hyvin hermostunut siitä pyrkimistilaisuudesta, niin kuin, että ei tästä tule mitään. Mutta Laura, sellainen, joka pyrki soittamaan huilua mun kanssa samaan aikaan, joka pääsikin sitten, niin sanoi mulle, että hyvin se menee. Ja se oli pelastus. Okay. Se oli pelastus, koska mä sain siitä sellaista itseluottamusta. No joo, se menee. Se on, just näin. Kiitos Lauralle. Just. Mites ne sitten, kun te pääsitte niitä ekoja bändejä, me pysytään vielä siellä bändimaailmassa, niin teittekö silloin vielä keikkoja niillä bändejä? No siis ensimmäinen keikka oli tietenkin koulussa. Me oltiin jossain ala-aulassa soittamassa. Mulla on tallella sellainen pieni biisilista, se oli näin pieni lappu. Mutta ohjelmistossa oli muun muassa Frank Zappan Let's Make the Water Turn Black. Okay. Eli ei ollut mikään ihan tavallinen koulubändi. Koska mun Kartsu, kitaristiystävä koulusta, oli innostunut Zappasta. Ja me kuunneltiin Zappaa ja Mahavishnu Orkestraa ja tällaisia. Niin kuin. Soiteltiin kaksisteen Larussa Kartsun kotona ja sen naapuri oli Kari Rydman, säveltäjä. Ja sitten soitettiin, että Kartsu soitti pianoa ja mä soitin bongoja pehmeillä kepeillä, jossa oli joku pyyhe päällä bongoilla. Ja sitten ovikello soi, kun me oltiin soitettu aikamme ja rytky, eli Kari Rydman tuli sanoa, että mitä musiikkia tää kuuluu, tää on upeeta. Sekin oli aika makea, että me saatiin heti tunnustusta, että rytky oli, että nyt on hienon kuulosta meininki. Ja me vaan jammattiin, niin kuin annettiin palaa. Aivan. Sama jatkui sitten koulun siellä pommisuojassa, että ruvettiin vaan soittamaan. Aivan. Minkälainen se kokoonpano oli siinä ekassa? Ekas bändissä oli itse asiassa oli ihan rummut, kitara, basso, saksofoni ja sitten laulu ja kiipparit. Joo, eli siis ihan tällainen peruskokoonpano, mutta foni oli tietenkin aika kiva siinä. No. Mikä sulla oli bändin nimi? Lapanen. Nämä on hyviä. En tiedä, mistä keksittiin. Mahdollisimman huono bändin nimi, Lapanen. Se on hyvä. Se muutettiin myöhemmin Lapanen Band. Mutta en mä tiedä, tuliko siitä yhtään parempi. Aivan. Hei, mennään vähän sinne sitten Ogelin suuntaan. Joo. Sitten sulla alkoi opinnot siellä, niin kukas sua siellä eka opetti? Saaren Kake oli eka opettaja. Joo, Kake opetti. Siinä vaiheessa Ogelissa siis meitä oli aika vähän. Siis siellä oli siis Jukki Suotila, Leppäsen Leevi, Taiska,
Ja sitten oli pikkupoika Janne Haavisto, joka oli meitä vähän nuorempi. Et meitä oli siis, ja olisiko Himberg ja Arska ollut jo siinä vaiheessa, varmaan oli. Että aika pieni porukka oli rumpali. Oli varmaan joitain muitakin, mutta näitä mä niinku tunsin enemmän. Mutta siis et se ei ollut mikään iso koulu siinä vaiheessa. Se oli siellä niiden yhteiskoululla oli tunnit vielä. Että aivan. Se oli aika pieni porukka, joka siellä pyöri. Minkälaista se oli se opiskelu siellä? No se oli aika tietenkin aika shokki yhtäkkiä ruveta soittaa. Että soitan niinku 4 osia, 8 osia, triole ja 16 osia. Tätä jauhettiin uudestaan. Ja mutta kiva oli, siis aukesi niin kuin kokonaan uusi maailma. Ja varsinkin sen takia, että mä menin heti kaikille tunneille, mitä pystyy. Eli siis alkeisteoria opetti Virtasen Eikka. Se oli tällaisia legendoja. Modernia jatsista kertoi Jaakko Tahkolahti. Sitten Backlundin Kaitsu veti sit kehittyneempää teoriaa. Ja ne mä kävin kaikki loppuun asti. Mä osasin kirjoittaa Big Bandille 4-äänistä satsia ja kaikki koskaan kuullut niitä. Mutta Kaitsu tarkasti ne ja suoritin, silloin niitä kutsuttiin sovitustekniikka, suoritin loppuun. Ja sitten loppujen mä olin Vogelissa niin kuin maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, iltapäivät. Joo. Iltapäivästä koulun jälkeen. Eli siellä meni kyllä siis lähes koko aika. Kuinka pitkiä ne oli sitten ne päivät aina siellä, kun sinne meni? No, sovitustekniikan tunnit oli varmaan 2 tuntia, sitten minulla saattoi olla joku solfa tai joku aikaisemmin. Ja kyllä siinä vierähti. Joo. Ja sitten oli välillä soittoa. Ja... Joo, sitten oli välillä oli jotain, mä olin soittamassa. Mä en ollut vakkarina missään Big Bandissa, mutta mä olin aina välillä niissä. Ja sitten jossain kevätkonserteissa säästämässä laulajia ja tällaista. Ja sitten tutustui ihmisiin. Aivan, se oli oleellista. Joo, se verkostoituminen on aina kyllä. Tässä ollut semmoinen yksi kyllä. Oleellinen asia kyllä, mikä on tullut ilmi. Että niin kuin kaikille nuorille, jotka nyt menette opiskelemaan, niin verkostoitukaa. Kyllä. Se on tärkeää. Jatketaan vielä sitten sen verran siitä Ogeli-asiasta. Silloin, se oli niin alkuvaiheessa ilmeisesti koko koulu, että se oli varmaan aika vasta perustettu. Se oli todella, joo, se perustamisesta oli ihan 2-3 vuotta. Että se oli aika alkuvaiheessa. Siinä vaiheessa ei ollut mitään hirveätä byrokratiaa. Seija hoiti kaikkia käytännön asioita ja Klasu niin kuin pyöritti sitä osittain. Että Seija ja Klasu sitä. Että siellä oli, ja sitten ei ollut mitään hirveitä tutkintosysteemejä eikä vaatimuksia, mikä sopi mulle, koska myöhemmin sitten kun rupesi tulemaan, että sun pitää tehdä jotain kevättutkintoja, mä olin, että en mä haluu mitään kevättutkintoja. Mä pystyn aika pitkään lintsaan niistä kaikista jollain, koska mä en oikein ymmärtänyt sitä, että mä halusin vaan oppia soittamaan. Että mulle se ajatus siitä, että pitää niin kuin todistella koulumaisesti. Mutta alkuvaiheessa mitään tällaista ei ollut. Ja sitten oleellista on tutustuin esimerkiksi Silu Seppälään basistiin, Nisselän Pekkaan fonistiin ja tällaisiin tyyppeihin, jotka sitten yhtäkkiä ui meidän koulubändiin. Me saatiin harjoitustila tuolta Lönnruutin kadulta yhden tuttavan kautta. Ja sitten yhtäkkiä olikin niin, että meidän koulubändistä oli 2 tyyppiä ja sitten oli Ogelista 2 tyyppiä. Että se muuttui niin kuin paljon ammattimaisemmaksi. Bändin nimikin muuttuu, Lapanen bändi. Joo, se muuttui sitten Icon, eli Icon siellä, okay. Että se oli ja. Icon. Ja. Se oli taas tuolta Todd Rundgrenilta varastettu. Okei, okay, just. Missä vaiheessa niin kuin se nuotin luku sitten, tuliko se siellä? Se tuli Ogelissa, joo. Joo. Ja sä opit siellä sitten. Joo, sen. Ja sitten varsinkin kun teki niin kuin sovitustekniikkaa ja opiskeli ja tällaisia, niin alusta asti mä olin tehnyt omia biisejä. Niin sitten mä kirjoitin niistä niin kuin partituureja bändille, että kaikki basso-osuudet ja kiipparit ja kitarat ja kaikkea tällaista. Eli siitä innostui kyllä todella paljon siitä, niin kuin, että kappas nuoteilla pystyy tekemään, kun siinä vaiheessa ei ollut mitään sekvessereitä tai muita. Että jos sä halusit tavallaan muistia sen, mitä sä haluaisit ihmisten tarkkaan soittavan, niin se piti kirjoittaa ylös nuoteille. Nythän se voi tehdä, että sä soitat ne raidat, että näin nämä niin kuin menis. Niin, että soitappa tämä. Soitappa tämä, tämä raita. Juuri näin. Mutta silloin se piti tehdä käsin. Siinä niihin aikoihin sitten varmaan rupesi jo joku musa vähän enemmän niin kuin aukeamaan ja koliseen. Niin kuin, että oliko se mitään sellaista niin kuin räjäyttävää musajuttua sitten? No siis Genesis, Wigwam, tällaiset ja Zappa tietenkin. Ja sitten jossain vaiheessa tuli ECM-jatsi ja nämä. Niin kuin, että siis aika tuollaista progahtavaa kautta. Jatsrock
musiikkia niin kuin tavallaan, sitä kuunneltiin. Se oli aika yleistä sen ajan soittajien keskuudessa, että sitä musaa arvostettiin ja kuunneltiin. Ja sitten toisaalta siinä meni koko Allman Brothers ja kaikki nämä rinnalla, että et tavallaan mikä musa on jäänyt, sitä vaan niin kuin laajensi koko ajan, mitä kuuntelee. Kyllä, kyllä. Oliko niistä joku kuitenkin sellainen selkeä niin kuin number one, että niin kuin mikä nyt olisi edelleenkin niin kuin semmoista? Mitä no kyllä, Phil Collins oli aika, ja Bill Bruford. Että se niin kuin aika rumpalivetoisesti niin kuin musaakin kuunteli tietenkin siinä vaiheessa. Että kaikki, missä ne puuhas oli, Brand X ja tällaiset. Joo. Missä vaiheessa sulle rupesi niin kuin hahmottua asiat, että niin kuin tästä voisi tulla sulle ammatti? No, mä niin kuin tiesin sen, että tästä tulee ammatti. Että en mä ikinä tuu silloin menemään opiskelemaan tai mitään. Että heti kun koulu loppuu, niin sitten mä alan soittaa. Just. Mitään muuta vaihtoehtoja? Ei ollut. Ja sitten kun koulu loppui sitten 77 keväällä, niin kuin joskus, milloin penkkarit oli, joskus kirjoituksista ei ollut niin väliä. Niin sitten oli hauska, Rantamäen Ilkka järkkäsi Tavastian neloskierroksessa Freak Out-klubia sunnuntai-iltasi. Mä en muista, kuinka usein se oli, niin mä olin siellä ikään kuin vakkarirumpalina ja siellä oli niin kuin Tommy Mansfield ja muita kävi jammailemassa. Ja se oli hauska, että ei siitä mitään palkkaa saanut eikä mitään, mutta se niin kuin muistutti jo ammattimaista touhua. Mulla oli joku kytkentä tuonne Ahvenanmaalle myös. Me käytiin muutaman kerran Bastunissa, Mariahaminassa keikalla, niin kuin munkin omalla Icon-bändillä siinä vaiheessa. Ja sitten sitä oppi buukkailemaan, sitten me oltiin Töölön kirjastossa. Mä olin ollut siellä aina kuuntelemassa levyjä, niin sitten mä vaan sanoin, että ei voidaanko me tulla tänne keikalle. Ja siitä jopa maksettiin vähän ja kaikkea tällaista. Sitten rupesi, kun tajusi, että tämä on ammatti, tässä pitää ruveta vähän sählään niin kuin, ja verkostoutua ja ehdottaa keikkoja ja tällaista. Se oli aika omatoimista. Se oli todella omatoimista. Siinä vaiheessa ei ollut vielä mitään keikkamyyjää todellakaan. Tuliko missä vaiheessa sitten armeijaan lähtö? Oliko sulla tällainen? Joo, tuli. Ja sitten ystäväni Risto Hankala, basisti, sanoi vaan, että puhu vaan totta, niin sua ei oteta sinne. Sitten mä menin ja puhuin totta. Ja mä sain vihreät paperit ja sanottiin, että joku eversti tai vastaava sanoi, että teidät on nyt vapautettu rauhanaikaisesta palveluksesta, mutta sodan syttyessä teidät voidaan määrätä etulinjaan. Just. Mutta vaan kysyttiin tällaisia, että mitä mieltä sä olisit siitä, että sä oot pakkasessa viikon jossain 30 asteen pakkasessa metsässä. Mä sanoin, ei kiva. Ei. Se oli, ja siis siinä vaiheessa tietenkin pasifismi ja rauhanaate oli niin kuin 70-luvulla aika tärkeitä asioita, että siihen sisältyi siis ihan selkeä myös ideologinen ajatus, että siinä vaiheessa nyt kun tilanne on tämä, niin mä en ole ihan samaa, ehkä ihan samoilla kannoilla enää kuin silloin, mutta silloin se tuntui, että rauhanaate pitäisi jyllätä. Kyllä, kyllä, kyllä. Varmaan jotain rumpalin esikuvia löytyy. Joo, no Bill Bruford, Phil Collins. Joo, Phil Collins, sitten myös Jack LeJohnette, ihan mahtava levy on sellainen. Keith Jarrett ja Chuck LeJohnettein Rutaan deittua 70-luvulta ECM:lle, joka avasi niin kuin vähän toisenlaista rumpuja soittaa tuonne jatsimaailmaan. Niitä on paljon. Sitten oli just John Christensen, norjalainen rumpali. Niitä on siis ihan hirveästi, aina riippuen mitä tyylilajia haluaisi. Onko sulla mitään semmoista selkeätä ykköstä, että onko se just Bruford? No siis Bruford ja Collins. Kyllä ne on selkeitä. Bill Bruffordin virvelisoundi ja koko se ote. Ja sitten taas, kun sehän on sellainen tavallaan aika, Tony Levin sanoi joskus, että hän enemmän kyllä tykkää sellaisista svengaavista rumpaleista, sanoi Bruffordista. Bruford soittaa niin kuin sillä tavalla omalla tavallaan, täysin omalla fiiliksellä. Sitten Collinsilla oli taas tällainen niin kuin perinteisempi swingifiilis. Ne hyvin täydensi toisiaan. Ja nehän soittikin sitten yhdessä, ja niin soitto sopi hyvin yhteen. Toinen toi niin kuin vähän toista maailmaa. Missä ne on soittanut? Ne oli Bruford oli Genesiksen, silloin kun Collins rupesi laulaa, niin se oli yhden rundin. Okay. Siitä on muutama YouTube-video, niin se on hauskan kuulosta. Mulle tämä oli ihan uusi. Joo, kannattaa katsoa Cinema Show.
Mitä vuotta? 70-luvun 76. Puolta, 76 kiertueen niin Cinema Show, jossa tota, on 7-8 osaa ja ne vetää yhdessä. Se on hienon kuulosta. Varmasti. Sen jälkeen varmaan Bruford kun lähti, niin sitten tuliko se Chester Thompson siihen? Niin kuin? Tuli joo. Ja Chester oli ollut siis mun suurimpia suosikkeja jo aikaisemmin Zappa Rocks ja Nelspoil-levyn kautta. Että Chester Thompson oli kans, on edelleen ihan mahtava soittaja. Joo, se täytyy mainita. Joo. Rocks ja Nelspoil-levy oli muutenkin sellainen niin kuin suuri vaikuttaa. AC Number tietenkin, mutta täytyy vähän palata taaksepäin. Se todella, mun tulee oikein väreä, että se todella kolahti. Selitäpäs vähän tarkemmin, nyt mulla ei yhtäkkiä AC Number, tota, tämähän on hyvä tarina. Tiedän, kun sanot. Se oli englantajan rumpali, tai on englantajan rumpali, ja tota, silloin kun Jimi Hendrixille haettiin rumpalia, niin oli audition, missä oli Mitch Mitchell ja AC Number. Mutta ne oli niin tasaväkösiä, että sitä ei pystytty päättämään. Ne heitti kolikkoa. Okei. Ja Mitch Mitchell valittiin kolikolla siihen. Ai tämmöinen story. Tämä on tosi tarina. Ja sitten AC Number perusti oman bändin. Sitten se törmäsi Zappaan jollain festareella Belgiassa. Zappa sanoi, että hei muuta mun luokse losiin, että saat keikan mun bändissä. Sitten soitti Zappan levyillä siis lukuisilla silloin Just Another Man from LA, 200 Motels, Jungle's Revenge, Vaka ja kaikki nämä Grand Bazoo on, kaikki AC Numberia. Ihan mahtava rumpali. Joo. Mä oon sen varmaan, siis nimeä olen kyllä kuullut, joo, mutta mulla ei niinku hahmottunut. Joo, ja sitten soitti tota, Bovien kanssa soitti Ziggy Stardustin jälkeen, teki okay jotain livekeikkoja ja sitten Pinups-levy muun muassa. No onko tota, näiden esikuvien soitosta sun soitto on tarttunut selkeästi on jotakin? Kaikki. sehän on loistava. Mä oon niin kuin yrittänyt imeä kaikkea. Niin. Eli tota, kaikki... On jotakin tunnistettavia asioita, niin kuin minkä voisi... No siis, tota, no täytyy, nyt tästä unohtunut yksi suurimpia suosikkia, Stuart Copeland. Se on kyllä hieno. Se teki suunnattoman vaikutus. Mä muistan kasarilla, tota, oli jollain keikalla tota, ja sitten yksi rumpalikaveri tuli kysymään, että hei, tykkäätkö vähän tuosta Stuart Copelandista? Silloin mä taisin, että nyt pitää ehkä vähän himmata näitä vaikutteita. Okay. Mutta siitä on jäänyt paljon, koska se muutti rumpujen soittoa sillä tavalla, että ei tarvitsekaan pitää niinku yhtä, niin, ja yhtä taimia niin kuin pellissä, vaan sä niin kuin jaat, niin kuin sä saatat niin kuin soittaa iskun sieltä ja täältä, että sä vielä niin kuin tun, vaan että se niin kuin vasen käsi vaihtelee sitä kuviota, ja se on kyllä jäänyt pysyvästi, että tulee paljon soitettua sillä tavalla, että ei ole mitään niin kuin 8-osia, 16-osia pelkästään, joo, vaan että se kuvio vaihtelee. Kun rupesit tuosta puhumaan, niin ne Poliisin ekat levyt oli kyllä niin kuin hämmentävän hyviä. Kyllä, joo, niin kuin, kyllä. Rumpalin näkövinkki. Joo, varsinkin mulle Ghost in the Machine. Joo. Se on käsittämätöntä kamaa. Vieläkin mä saatan yhtäkkiä kuunnella sen koko levyn, kun mä aloitan Spirits in the Material. Sitten mä kuuntelen sen koko levyn taas. Niin kuin, tää on niin kovaa kamaa. Aivan. Kävitsä kattoon, kun ne oli uudelleen kiertueella? En sentään. Niin kova fani, että on. Ei. Mutta joo, tuo Copeland on mielenkiintoinen. Se on niinku minunkin vaikuttanut, joo, tosi paljon. Ja niin kuin sä sanoit, nuo on mun mielestä just oikeita asiat tuossa, että kun se muutti aika paljon. Se muutti, se kompit ei ollutkaan enää. Joo. Se ei ollut sama juttu enää. Siihen tuli jotain semmoista Afrikkaa, jotain tämmöistä. Siihen tuli etnokamaa. Siis, joo, kyllä.